ensiksi ja sitten noin päin. Eli vaakaan ensin. No niin. Joo, vaakaan tehdään ensiksi ja pidetään nämä laput tallella. Ja sitten millä tälläkö te ajattelitte? Joo. Tämä ei saa olla hirveän paksua sitten. Toivottavasti tämä ei ole liian paksua tämä, millä tämä virkataan. Muuten sitten tulee sellainen möykkynen. Joo, ja sitten liian möykkynen. Ja mä tehdään näin. Nämä pannaan niin, että nämä on nurjat puolet nyt mulla vastakkain. Sama se on, onko se nurjat vai oikeat puolet, mutta aina niin kuin, että jommat kummat puolet, niin aina samat puolet vastakkain. Niin, ja ottaa siitä sitten. No sitten otetaan tämä näin. Ja tonne voi jättää vähän se ei haittaa, koska se saman tien mun töissäni menee sitten aina tuonne piiloon. Otetaan tästä päällimmäisestä. Ensiksi virkkuukoukulla noin. Ei, kun vaan päällimmäisestä. Päällimmäisestä. Ja sitten mä aina otan, kun mä olen niin huono päättelemään, mä otan ton pään tuolta ja päätän sen tähän saman tien. Näin. Ja sitten toinen silmukka perään. Eli toi kiinnitetään tuolta. Ja sitten sen jälkeen otetaan alimmaisesta kiinni. Näin. Ja vedetään tosta. Ei piilosilmukka, vaan kuitenkin vedetään vaan läpi. Ja sitten tuosta läpi. Näin ja uusi silmukka. Eli tähän tulee yksi silmukka väliin. Näin. Ja sitten tullaan tälle puolelle. Ja sen ei tarvi olla ihan älyttömän tiuhassa. Se ei tarvi olla sille, että siinä on, niin katsoo vähän, että minkä paksusta se lankakin on, että se ei lähde vaan möykkyämään siinä. Ja sitten vastaavalta kohdalta tuolta toiselta puolelta. Niin tämä on vähän sellaista lankaa, että koko on joku liian pieni tai lanka on. Joo. No, mutta mä teen nyt tällä, kun mä aloin. Ja sitten vastaavasti tuolla, ja sitten tässä näkee aina, että kumpaan suuntaan on menossa, että kun se aukaisee, niin tuolta päin ollaan tulossa nyt tänne takaisinpäin. Niin ei tarvitse aina alusta laskea, minkä suuntaan mä oon menossa. No, mä laitan nyt tähänkin rakoseen, on pakko laittaa nyt ainakin 2. Joo. Koska tää, niin sitten, niin. Ja sitten ottaa tuolta. Mieluusti 2 yli se, 2, jos tässä on niin kuin tässä on tällainen, ettei ota vain yhdestä, vaan molemmista reunoista ottaa sen, niin siitä tulee sievempi mun mielestä, niin sillä lailla. Noin. Ja tolle ja taas se 1. Niin kuin yhdestä reunasta vaan, ei 2. 2 reunasta. 2 reunasta, ei yhdestä. Niin. 2 reunasta. Siis 2 reunasta. Nyt mun täytyy tähän aukkoon tehdä toinen, koska tämä menisi muuten ehkä liian kauaksi. Mutta se voi olla, että katsotaan, tämä nyt näyttää tulevan hyvin tasasta tästä, ainakin ettei se ala möykkyämään. En mä tiedä, onko se hyvä termi. Näytä, aukaisepas sitä nyt lopputulosta sitten. Mä aukasin. Näytä tätä välitulosta. Joo, okei. Kaikki tulee. Sinne tulee kaikki, kuule Leena sunkin noin hölmöydet. Niin ihan kaikkea, nyt on kaikki nauhoitettu. Mä osallistua tähän, kun mä ymmärrän. Kannustavampi ote nyt. Mä en ainakaan tee. Noniin, tällainen näin siitä tulee. Joo. Sehän on koristettu. Niin se on ja samalla tätä tulee pikkusen ja niin kuin tähän tulee aika paljon, niin kun tähän on melkein puoli senttiä lisää, niin tämä vähän levenee tämä työ samalla. Se on suurin piirtein ihan saman näköinen. Mutta että toisaalta se voi oikealle puolelle tehdä, niin siihen tulee. Niin, oikealle puolelle. Tässähän on